jakson kuumaa sinkkua. Hello, ja onko tässä jotain näytös? Tässä on jotain. Mikä tossa? Hello ja oikein hyvää huomenta. Tervetuloa uuteen blogiin. Tänään on maanantai 15. päivä. Mä aloittelen tässä mun päivää justiinsa. Kyllä ehkä maailman ärsyttävintä kuvaa tällä isolla kameralla, mutta nyt ei ole toistaiseksi vielä vaihtoehtoja. Mä näytän siltä, että mä olisin niinku vitsi poltellut jotain, kun mun silmät niin turvannut ja punaiset allergioista. Niin mä tulin tähän aloittaa mun päivän. Allergioilla, tiedäthän allergialääkkeillä. Mut mä aloitan käydä aamutoimia, ihohoitojuttuja ja sit mä aloin meikkaa, koska kohta me lähdetään kampaajalle. Ja itseasiassa tää video on tehty yhteistyössä Blonde Helsingin kanssa. Muutaman videon takaperin, niin mä kävin katalla tuolla Belhairissa. Mut kata on vaihtanut itseasiassa työpaikkaa nyt, niin mä meen katan perässä Blonde Helsinkiin, niin käydään vähän vaalentaa mun tukkaa. Mä ootan ihan sikana. Mut sitä ennen mun on pakko nyt alkaa tekee tälle naamalle jotain. Oh my god. Mä kuvataan silmät. Mä ajattelen, että mä olisin halunnut kuvaa niin nopean outfit of the day, mutta luonnollisesti mulla on aika kova kiire, mutta mä näytän tälleen nopeasti teille. Aurinkolasit on Nakediltä, tää valkoinen kauluspaita on Shikelleltä, tää on muistaakseni Berskasta, housut on Bubble Roomilta, tää laukku on H&M:ltä. Sellainen look tänään. Jotenkin ihan mega kova kiire taas, mutta oi oi. Oikeesti lupaan, että mun kohdalle osuu aina noin hitaat ratikat. Ja tää on nyt niinku 3 minuuttia myöhässä aikataulusta. Niin mulla on 3 minuuttia aikaa kävellä tohon. Niinku ei ois kuuma valmiiksi. Tuu mun mukaan laittaa tukka kesäkuntoon Blonde Helsinkiin. Blonde Helsinki sijaitsee Korkeavuoren katu 10:ssä. Ja siis ihan mielettömän upeat tilat. Mä ensin vaan istuin tossa ja mietin, että kuinka upea paikka tää on. Tässä näkyy vähän mun tukan lähtötilannetta. Hyvin lämmin, kulahtanut ja epätasainen, niin lähdettiin sitten ekana poistelemaan noita metalleja tuolta. Sitten kun oli saanut toi hoito vaikuttaa, niin sit alettiinkin vaalentaa ja toi vaalennus tehtiin raidottamalla. Ja tässä menikin semmoinen hyvä 3 tuntia, kun laputettiin koko päätä. Sitten kun oltiin laputettu koko pää, niin sit laitettiin vielä latvoihin tommoset ylimääräiset foliot, niin saatiin kirkastettua tuo latva ihan kokonaan. Sitten olikin kahvitauko, vähän kofeiinia koneeseen ja sitten vaan odoteltiin, että valmennusaine vaikuttaa ja mä tein vähän töitä samalla. Sitten lähdettiin pesupaikalle poistamaan noita lappuja, pesemään, sävyttelemään ja sitten tulikin sävypäähän, pestiin se pois ja laitettiin lisää hoitavia tuotteita. Tässä mä näin mun tukan ekaa kertaa ja vitsi, mä en kestä. Tästä tuli niin täydellinen, siis mä en kestä. Mä en siis tunnistanut mun omaa tukkaa, kun katsoi peilistäkään kerran. Siis aivan mieletön ja jotenkin tuntuu niin omalta. Ja hei, mainitsemalla mun nimen väripalveluvarauksen yhteydessä katan penkki, niin saatte ton K18 hoidon kokonaan velotuksetta. Ja tää kampanja on voimassa tonne 18.6. saakka. Mä en rehellisesti voi mitään muuta kuin suositella kataa ja oikeesti siis niin ammattitaitoinen ja lahjakas mimmi, että huhu. Kiitos jälleen Kata, kun toteutit mun hiusunelmat. Thank you.
Tässä näkyy vähän mun tukan lähtötilannetta. Hyvin lämmin, kulahtanut ja epätasainen. Thanks you. Huomenta. Täällä on herätty uuteen päivään. Mä ajattelin, että mä jatkaisin tätä vlogia nyt vielä tänään, koska toi eilinen kuvaaminen jäi siis ihan super lyhyeksi. Mä olin niin väsynyt, kun me tultiin kotiin. Siis mulla meni 6 tuntia tuolla kampaajalla. Ja sitten illalla mä enää editoin sen reelsin ja tein sen niinku valmiiksi tälle päivälle. Mutta onneksi tein, koska tänään on myös tosi paljon hommaa. Mulla on siis mun kaikki itse ruskettavat jotenkin kulunut mun kasvot pois, niin mun naama näyttää niinku tosi oudolta. Mun pitää kuoria sen tänään pois. Mun pitäisi nyt alkaa meikkaamaan, kuvaamaan ekoja juttuja tänään. Mulla on yksi kamppis, mikä pitää kuvata tänään ja postata myös niinku kohta. Mutta hei, mä oon taas blondi. Mä en ehkä kestä. Ja niin kuin näette tuosta videosta, jonka mä liitin tälle videolle, niin oikeesti en olisi voinut olla tyytyväisempi. Vielä muistuttelen tosta, että uudet asiakkaat saa mainitsemalla mun nimen varauksen yhteydessä Katalle, niin saatte sen K18-hoidon kokonaan velotuksetta. Ihan ehdottomasti suosittelen nyt, jos haluatte jotain kesätukkaa tai mitään, niin tonne Blond Helsinkiin varalla noita aikoja. Ja nimenomaan Katan penkkiin, koska ihan mielettömän lahjakas mimmi ja oikeesti ihan super. En voi muuta kuin suositella. Tulee nyt ensimmäistä kertaa vettä varmaan viikkoon, varmaan 2 viikkoon, niin eka kertaa musta tuntuu, että mun allergiat on niinku hellittänyt ja nyt on niinku semmonen olo, että pystyy hengittääkin. Pakko antaa suositus tälle kosteusvoiteelle, minkä mä sain tuolta Spaltilta. Idevaren tämmönen Water in Oil Face Cream. On tykännyt tästä ihan sikana meikin alle. Ja muutenkin, koska tää on ihan super kosteuttava ja oikeesti jättää niinku tosi hyvän tuntuiseksi ihon. Sitä on sepä, kun tässä on myös tämmönen spatula. Tulee tässä mukana. Sain just meikattuu. Mä laitan vielä huulimeikin sit, kun aletaan kuvaa. Mut nyt mä alan preppaa vielä kaikkea. Ja mä valkkaan vielä vaatteet, koska niitä mä en oo veikattunut. Ykseks palovamma. Mutta tulee priimaa kontenttia kuitenkin. Tein tuossa töitä pari tuntia ja nyt on lounastauon aika. Tää karkki potas vieressä. Ei, triisi ja kanan. Haluatko tätä? Ei, kun mä otan tätä. Lounas tänään niinkin värikäs ruoka kuin kipotettu riisi ja kanaa, keso, ketsuppi ja minilumutomaatte. Oh my god, ei sitten muuttaa. Tää on nyt mun tripod. Nyt meillä on nopea maisteluhetki. Gaamin Sou Soda energiajuoma. Sä saat sit kans tulla maistaa tähän. Tuoksuu vähän Spriteltä. Niin tuoksuu oli. Päärynä. Vähän, niin. Tää on hyvää! Ei se maistu Spriteltä yhtään. Siis toi maistuu päärynältä. Niin maistuu. Ei toki Spriteltä maistu. Hei! Siis tuo mielestä tuo päärönä on vähän ehkä laimeempi siitä. Omenaa sitruunaa. Ihan siis hyvä. Siis tykkään. Kyllä juon tämän. Ihan samaa mieltä se olisi. Jos siinä on kofeiini, niin mä juon. Extempore lähti dinnerille. Laitoin just ton koneen kiinni, sain kaikki työjutut purkkiin. Niin nyt lähdetään tyttöjen kanssa syömään. Ihan niinku yllättäen. Mut sika kivaa. Tämmönen kunnon spontaani näkeminen. Ihan sika kivaa. Joudun vaihtaa lennosta nyt kamerasta, koska se on niin iso ja se ei mahu tuohon mun pikkulaukkuun.
Olipa ihanaa. Käytiin tuossa Oliviassa dinnerillä ja sitten käytiin tuossa Deliberissä vielä yhillä. Niin kello on nyt 8:30 ja mä lähden kotiin. Ei jaksa istua kauempaa. Siis jotenkin kyllä huomasi heti, kun on ollut vähän viileä päivä ja satanon vettä ja synkkää, niin mä oon ihan syvä jäässä. Niin nyt mä menen kuumaan suihkuun ja sitten taas vaihto kameraan. Mä oon ihan jäässä, niin mä ajattelin mennä nyt heti kuumaan suihkuun ja vaan niinku ottaa easy. Ihan siis, mä oonhan siis semmosessa syväjäässä, vaikka tuolla on niinku yli 13 astetta lämmintä. Mutta jotenkin ehkä siihen keho jotenkin tottuu ihan eri tavalla sit, kun on lämmin taas. Niin tuolla tulee siis kaatamalla vettä, niin täällä sisällä on oikein kiva nyt. Onpa ihanaa, me siis aina iltaisin tehdään tämmönen pikaraivaus, niin on sit kiva herätä aamulla, kun on kaikki siistiä. Me itseasiassa haettiin jo tää tuuletin, koska nyt on ollut niin kuuma nyt viimeiset päivät, mutta tänään ei varmaan tarvii laittaa kun on ollut niin viileä. Ja täällä on jo sänky auki ja sit mä oon itseasiassa, mulla on ollut niin pahat allergiat, että mä oon pitänyt mun diffuuseria päällä. Ja se on niinku auttanut tosi paljon, niin ei oo niin kuiva ilma täällä alkovissa. Mutta hei, ystäväiset, kello alkaa lähenee. Tai itse se on jo, ei varmaan näy, mutta se on jo vähän yli 12. Ja mä aletaan käymään nukkumaan pikkuhiljaa tästä. En oo samaa tahtia kuvannut todellakaan, mitä mä olisin kuvannut niinku normikameralla. Tai sillä mun pienemmällä vlogikameralla huomaa, että jotenkin kynnys ottaa tää iso kamera esille on paljon isompi. Ja mä toivon, että tästä ei nyt tullut ihan hirveän tylsä video. Hei, vielä muistutuksena teille, uusille Katan asiakkaille. Jos varaatte Katalle ekaa kertaa aikaa tonne Blond Helsinkiin, niin muistakaa varauksen yhteydessä mainita mun nimi. Niin saatte sit sen K18 hoidon kokonaan pelotuksetta. Se on ihan super, koska se kosteuttaa niin hyvin hiuksia ja se on vaan ihan täydellinen. Niin ehdottomasti suosittelen, jos oli just sinne 18.6. saakka voimassa. Ja mä voin laittaa kaikki varaustiedot ja tollaset niin tonne kuvaukseen. Kiitos, että jaksat katsoa tämän videon tänne asti ja toivottavasti nähdään jo ensi viikolla mun seuraavan videon parissa. Moi moi ja hyvää yötä!